Nyt haluan näyttää teille esimerkin puheen ymmärtämisen testistä. Kuuntele tätä. Kuulet nyt tekstin kokonaisuudessaan. Kuuntele. Mä olen aina ollut innokas matkailija. Niin pohjoisen rinteet kuin etelä-aurinkorannekotkin on tullut koluttua. Vähän aikaa sitten mä astuin näkemään yhden ajankohtaisohjelman lentämis- ja ympäristövaikutuksista. Ja kyllä siinä meni meikäläisen lomasuunnitelmat remonttiin. En ole ikinä tullut ajatelleeksi, että kun mä lennän ihan täällä kotimaassa hiihtolomamatkalle Kuusamoon ja takas, mun lentojen päästöt vastaa melkein 1/3 iso omakotitalon lämmityksen ja muun sähkönkäytön tuottamasta päästömäärästä vuodessa. Jonkun laskelman mukaan taas Thaimaan matkan päästöllä 4-henkinen perhe pitäisi kotinsa sähkössä ja lämpimänä peräti 4,5 vuoden ajan. Heijaa. Näin nopea se puhuu. Ja mä ymmärrän aika paljon sanoja, mutta kun se menee niin nopeasti, ei tule niinku iso kuva. Mä en ymmärrä, mistä se puhuu jotain lentokoneesta. Ja sitten tulee kysymykset, että tässä esimerkissä on oikein väärin tehtävä. 1. Puhuja on ollut laskettelemassa ja rantalommilla. Väärin. Jos kuulin oikein, hän meni hiihtomaan. En tiedä. Puhuja on yllättynyt siitä, miten paljon lentäminen saastuttaa. En tiedä, mitä saastuttaa tarkoittaa. Yllättynyt siitä. No, hän kuulosti yllättän. He sounded surprised jostain. Siksi mä sanon oikein. Mutta se ei sano, jos mä olen oikein vai väärin. Ehkä te voitte kertoa mulle. Niin vaikeita.